Tänään me pelataan Fortnitea oikeassa elämässä ja alueena on koko Kauppi Sport Center. Ja tässä tulee sääntö. Peli pelataan duoina ja viimeinen jäljellä oleva pari voittaa pelin. Kahdesta osumasta pelaaja joutuu knokkiin. Jos pelaaja ei keritä revaamaan 30 sekunnissa, hän eliminoituu kokonaan pelistä pois. Myös, jos pelaaja ottaa osumaan ollessaan knokissa, hän eliminoituu suoraan pois. Pelaaja voi kantaa vain yhtä asetta kerrallaan. Alueelta löytyy shieldejä, jonka juomalla pelaaja saa itselleen kahden ekstra osuman suoja. Pelin edetessä alue tiivistyy. Battlebussi lähtee liikenteeseen, eli peli alkaa NYT! Miten kukaan muu ei tullut tänne? Mä jää ensimmäisenä salemuksessa. Mikä tää on? Deltatruukka. Katsoat, by the way, me tiimataan. No jännä paikka, meillä kummallakaan levikossa ei oo asetta. Oh yes. Baby, mä olisin aseen. Hyvä, hyvä. Miks kukaan on asetta? Ei mennä. Ei kukaan kuka. Kannatteko meidän mennä tänne? Tuolla ihan kaikki meni tonne. Meni? Jäädään tänne. Kyllä täälläkin on aseita, mennäänkin etsiin. Täällä on pakko olla. Tuolla ylhäällä on legit mennä. Mitä? Mitä siellä on? Oikeasti? Tuolla haita on disse, meillä on ase. Nyt täytä, niin mikä? Oi, toi on muuten hyvä. Okei, meidän pitää mennä kyykkyyn, että jengi ei tuonne. Mä en kyllä kuollaan heti. Taktikan se, kaikki ryhdytä suoraan tonne. Mä olin silleen, että herätkää. Kyllä nyt täälläkin on pakko olla ase. Ei siinä ole. Täällä on ase, täällä on. Tuolta, täältä. Ei. Eero, se meni vielä. Lassi, siinä on kova taisto. Tuu Emma. Ai se lakii. Sattu jalka. Törttiin tämmönen. Jotain rikotaan tää. Noniin. Oi! Mitä sieltä löytyy? Yksi ase löydetty. Toinen ase. Noniin. Timetki. Säästää se. Minä ylös. Ota se. Sinne meni Andres. Hei. Me kannetaan tätä mukana. Totta kun nyt on täydet elämät. Niin, me kannetaan tätä mukana. Hei. Eikö tää ollut tyyli paras? Tää on paras ase. Tää on paras ase. No niin, sun hauli. Kattokaa kuin tehokas. Pitäisikö tähän asu esittää? No, kyllä se mun mielestä on tässä nyt tärkeä juttu. Liivi, 2 000, housut, 500. Tässä on Fortnite Battle Pass. Aa, totta. Kyljessä. One by one. Sirkusdirehtöörin. Tässä on mun outfit, mun tämmönen pinkki. Koska mulla on Fortisen tämmösiä girly-asuja, ja mulla on täälläkin. Tässä mun Fortiskin. Tän Fortiskin nimi on Bad Bunny. Smash. Eero, pitäisikö meidän jäädä tonne taakse, tonne piiloon? Me ollaan tällä hetkellä niin perällä tätä aluetta kuin voi vaan olla. Meidän suunnitelma on se, että me ollaan hetki täällä, sit me lähdetään sinne mestaan, mistä me lähdettiin. Eli me ollaan tosiaan Team Rain Thrower. Mun lapset ei saa Fortnite-pelata. Joo, ei munkaan. Ja mä en oo saa. Mä en tiedä näitä sääntöjä. Se on sit ihme, jos me, kun me voitetaan. Kun me voitetaan, kyllä. Mutsi power. Mutatti niille kilpikonna. Default skin. Mä en tiedä näitten skinien nimeä, mutta mun skinin nimi on Mona Ilona. Juu, vaikka. Nyt tärkein kaikista, eli pinki promised, että ei petetä toisiaan. Ei, promised. Pelillä. No niin. Joo. Voidaanko me luottaa? Kyllä me varmaan jossain vaiheessa petetään ne, mutta katsotaan. Joo, joo, siis. Kattokaa! Tällä tapaa ykkösestä. Tää tekee tuolla. No niin, nyt löytyy tuollainen tykki Emmalle. No niin. Sun pitää muuta ottaa se sähköä päälle sit. Kattokaa. Sit se alkaa pyörii. Ei mitään. Tuolla se vai. Onks toi? Me ollaan löydetty pelin eeppisin ase. Sniper! Ei pitää vaihtaa paikkaa, koska tää on umpikuja. Meillä on hullu ase. Joo, mutta se tarvit aseen myös. Katsotaan, näkyykö täällä jengi. Tuolta kuuluu ääntä. Me tarvittais nyt aika nopee. Me kuollaan heti täällä. Joi. Okei, annan aseen takia. Jos se on ladattu jo. Nyt on piiloo. Mennäänkö tuonne ylös katolle? Pitäisikö? Se olisi
Tulkaa vaan koettaa. Helmi. Arajanilla kiipesi tuon päälle. Oikeesti. What up? Te ootte muuten pulas. Te ootte muuten pulassa. Meillä on kaksi asetta. Meillä on peli parhaat aset. Varokaa vaara. Helmi, mikä on meidän taktiikka? Helmi, ne saattaa hyökätä. Sun pitää sitä suoraan. Mitä sä teet? Metsä kikee. Äijä menee karkuun. Ai oikeesti mä lähetän karkuun. Meillä on yksi ase, bro, mihin pitää leitä tänne. Mutta tuolla on kaikki muut, Helmi. Me ei voida mennä sinne, kun siellä on kaikki muut. Tässä vaan nyt se, että tuot tulee vastaan aikoina, niillä on ase ja meillä ei ole asetta. Se on neljä elämää. Ei auta siinä vaiheessa. Mä olen ihan varma, että tuolla on niitä aseita enemmän. Ehkä tää on roskiksitkin. Yes. Jumala! Ei voi olla kilpi, kun mulla on neljä. Kato! Onko me Johanna? Mitä jos on kämpä tää? Ois aika hyvä olla mullakin ase. Se on totta. Se ois ihan jees. Mut niin kauan kun mulla ei oo asetta, niin jos tänne tulee joku, mä voin uhreutua ja heittäytyä siihen ja sä juokset. Joo, siis no niin, joo. Mun selviytymistaktiikka on se, että mulla on nopeammat jalat. Kato sun vasemmalle. Vasen! Kiitos. Hississä on joku. Juli. Ne on hississä. Se ovi avautui niin heti. Tuikkaa siitä. Hei tyypit. Toi on. Jompa kun mä meistä voi antaa aseen toista. Toinen ase tää heille. Vai? Juu, anna vaan ase tuosta. Sinulta menee ase. Minulta ei mikään ase lähde. Nyt pitää vaan oikeesti. Mä olen osunut sun onneksi. Niin. Pitäis mennä hissillä. Mennään hissillä. Joo. Pelattua, et tule. On sinä järpaakin sinä hissiin? On. Kakkosessa on kaikki varmaa. Kaikkonen on pahimpaa. Nyt valmiina kaikki. Noniin. Hississä on joku. Me nyt vähän erikaisutaan. Nokki! Ei oo, tuolla siellä! Ai on! Hei! Nyt! Nokki! Mitä jos mä ollaan tässä, niin... Hei, tässä on jo. Taas meidän tiivolle on johonkin.
Mitäs käydä täällä? Joo, käykää. Mulla meni yksi elämä, legit. Mulla asutte, joo joo. Oh tää no. Tää on hiton paha. Katsotaan, mutta... Eiku ammu sä sit ja mä laitan ovenkin. FBI! Ei osunut. Ei osunut. Ei osunut. Muut mähisee tuolla ihan takatousussa. Me voidaan ottaa ihan rennosti. Se kyykyt ihan hiessä tuolla. Ne hirveen edes vetäjiä koko mappi täynnä. Meillä on nyt aika hyvät aseet. Nyt musta tuntuu, että meidän pitäisi lähteä hyökkäykseen. Se oli siinä. Arvio, tsemppiä! Pudotaan se. Mitä? Olivia! Toi piilasta! Mitä arvio? Juli, pustasit se! Mitä Juli? Pustassa. Juli! Juli! Mä oon tajunnut! Toi oli fail! Hirveen pustaus! Tää on kyllä niinku perin voittamattomin kombo oikeesti näillä aseilla. You better watch out. Leikit hengelläs kyllä. Katsotaan tossa, näkyykö ketään. Joo. Tuolla. Hei. Terve! Siellä on kaverit. Kattokas mikä ase mulla on, pojat. Pitäisikö mun snaippaa näin katsoa, mitä sanotte? Kyllä. Kokeillaan. Okei. Okay. Uhraatko yhden? Take a little range. Teijän lennettomasti. Vaikka onkin sniperi. No älä ammu mua. Hei! Tossa saunassa on läpinäkyvä ikkuna. Ja mistä ei näe, että siellä on joku. Niin on, totta. Nyt kuuluu ääni. Meneekö täältä? Se oli se, missä me oltiin äsken. Niin oli, mutta mä ajattelin, että joku mennyt sinne. Meidän pitäisi me jemmaa tää jonnekin. Simmataanko tänne sohvan ja ton masinan väliin? Hirveellä konfidenssilla tultiin. Tähän jäät. Mähän voi auttaa nää valta. Niin totta.
siellä joku? En mä tiedä. Mä oon pelottava niin paljon, kun mulla ei ole asetta. Mä vaan juoksen karkuun. Se on pakko ottaa pikku riski. En mä tonne jää. Nyt. Hän pitää löytää nyt piirin, koska meidän pitää varmaan ladata tää ase. Niin pitääkin. Joo, aseen lataushetki. Oi, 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 mullekin yes. Ase. Kattokaa. Toi on just sopii. Tiedonkin. Siis mä toivoin, että mä saisin tän aseen. Mä oon niin yksinkertainen käyttäjä. Tiedättekö mitä? Leimi meni yksi neloskerrokseen. Sitten kuuli ihmisten ääniä sieltä, eikä muskata mennä sinne. Se kuoli. Sä jätit sen sinne. Ei, mutta mä en pystynyt vedeä sinne, kun siellä niitä ei porukkaa. Niin kuin tiedätkö tiputtaa. Nyt sä oot niinku, no, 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 no siis. Varo, varo näitä. Vale. Se on porukka sniperi! Vittu, siellä näkyy vaan vihun linssi flareevit. No niin. Tiedätkö mitä? Mä otan nyt se mun sinne. Tää on se levis. Ei auta. Pakko mennä muuttumaan. Lähty beisissä äijät. No ne. Meidän medikinetti. Me piilotettiin se. Jompikumpi voi käyttää sen, kun me niin, nyt menetettiin eläimiä. Mulla oli muutama lehmä tuolla. Ankeräyksellä oli kanala. Menetettiin kaikki. Tossa on toi medikki. Mutta pitää ottaa. Hei, sulla on yksi. Hei, jep. Yes, jep. Sulla on yksi. Hei, nyt sulla on kaksi elämää. Jep, nyt mulla on taas kaksi elämää. Täällä on toi luutilaama. Ei laama. Luuttilaama. Mitäköhän sieltä löytyy? No, en tiedä, mutta... Hei, tuolla on! Tuolla on! Mitä mit... Ei, ei, näin toimi! Hei, meillä on perin paras ase. Jääkää tänne. No ei tiedä, että me ollaan luotettu sillä kai. Emote. Kato, mitä siellä on. Mennään sinne. Oh shit. Moro! Moro. Ette uskoa. Tuolla on emäiväksi. Hello! Ottakaa kiinni, jos saatte. Helmi, mitä? Mennä tänne. Mutta mitä sä teet? Mennä sinne. Mulla on pahin tulee välissä. Meidän pitää lähteä nyt. Se, jos joku oli lähellä. Tuollakin on joku. Missä? Ei, veksi. Mennään hakkaan noin äkkiä. Pääseekö tuosta johonkin? Pääseekö sä johonkin? Sinne. Alko pelottaa liikaa. Mennäänkö me sinne? Meidän pakko ehkä mennä sinne. Mennään sinne. Joo. Mä vaan ove. Sinne vaan. Okei. Okay. Onks se joku? Me päästä tänne. Mulla on tässä ihan täysin. Missä ne on? Veksi ja Emma oli just äsken tässä. Ne oli. Meidän pakko mennä. Mikä se on? Jokutis. Me pysähdytään se tässä. Joo. Väijyt se ammuta. Hissi liikkuu. Metsä liikkuu. Mä oon vähän trampamarkista. Joo, se on se. Se on pakko ehkä mennä. Mennäänkö hissillä? Hissi on kyllä aika uhkaa. Mennään hissillä. Kun joku on tosi hissi. Sinne ei saa mennä. Mikä meidän game plan? No ei ainakaan trampaparkki. Hei, tuo tulee joku.
Ramppaparkki kiinni, meidän pitää lähteä. Joko? Tossa nurkalla. Me on pakko mennä, ei me saa olla täällä. Ei niin. Hoitin, että sarja tuntava. Sulla on 4 elämää, kyllä sä voitat sen. Mitkä vaan veni lähtee? Varo, siinä on toinenkin. Tää ei toimi. No niin, ykkösellä. James Bond, vielä panoksen. Nopea korjaus. Tulee. Taro! Hallata, tuolla ase. Mene. Nyt kävän paveksi, sillä on se pikku pyssy vaan. Niin sä jätät tän vai? Ken se voi olla? Emme, tää on riski mennä hissillä. Sitten ne väijyttää, mutta samaan kuin me tehtiin. Paljon mun nähdä vuorotaan. Ne oli. Kärki pari kuittaa. Mennäänkö sinne? Nyt mennään ottamaan hirveellä karismalla. Sillä rähisemään mut fiksusti. Jotenkin alkaa pelottaa, kun me ei ole nähty niinku ketään pitkään aikaa. Oliko siellä ketään siellä? Okei, okay, mennään tänne. Oh. Joo. Se on Sonttu. Terve. Osuks suhu? Helmi on nokki. Sori, mä jätän sut. Ei vitsi, Helmi on nokki, mun pitää mennä piilemaan. Mä oon kuvaaja. Ei tajunnu. Mami on laukussa. Entäs tässä ei ois monta enää jäljellä? Tyyliä. Nyt mun suunnitelma on mennä high groundiin. Mitään saama. Joo, toi oli lisää. Legit Fortnite-ase. Musta tuntuu, että puolet oli potteja, koska aika moni oli aika huono. Meitä granaatti. Sillä on huono ase. Älä tullut lähemmäs. Sillä on huono ase. Älkää tulko lähemmäs tai käy huonosti. Hyvä rinne. Ani, mä pudotan panoksen, katsotaan. Tiedättekö kaikki Fortissa ne kunnon teko puskakämppäjät, niin me ollaan niitä kunnon puskakämppäjiä. Siis isosti. Ei täällä ole ketään. Pelkästään alakerrossa urheilukentillä saa enää olla. Eli nyt. Hei, mä tiedän. Jos mulla on selät vastakkain ja pyöritään ympyrää, mutta meitä ei voi yllättää. Mutta. Oto, no niin. Joo. Nyt ollaan päästy kämppäämällä finaaliin. Nyt ollaan vahvoilla. Mennään ylös. Kato, ne on tuo. Mä näen, ne on tuo keskellä. Ei jää. Viholliset tuolla. Me ollaan täällä ylhäällä. Lähetäänkö?
te ootte siellä, me ollaan täällä. Et milloin toi pakkasi? No niin, tulkaa nyt alas sieltä. Nyt tehdään joku järkevää. Älkää kuunnella, kun me tehdään joku pelisuunnitelma. Eliminoidaan. Joo. No nössyn, no lasin takana. Osuko? Mennään. Sun pate ei siellä vielä. Se oli jumissa ihan sairaan. Hyvä finaali. Uskakämppäjät voitti tällä kertaa.